taidan katsoa välillä jotakin mopojuttuja. Terve. Mäkin kuin muutkin. Mullakin on mopo. Mäkin teen mopovili. Tähän on Suzuki DR 800S. Heti on sääskikorvassa. Vehje, jota puhutellaan isoksi tohtoriksi. Big Doctor. Pikkusen näppi 800 kuutiota ja 1 sylinteri. Tohtori on semmonen vanhan liiton enduro. Matka-enduro. Iso mopo. Sopii minulle, koska olen itsekin iso ja painava. Se on keulasta tuommoinen. Tohtorin valtavasta massasta johtuen niin käytän kellukkeita, ponttooneita. Jos se menee suolle, niin se ei uppoa niin syvälle. Toisaalta näissä ponttooneissa voi sitten myös säilyä piimää ja pottuja, jos käy kaupassa. Oikeastaan mitään nyt tässä tämän pyörän kohdalla en rupia kertoo noita kovin tarkasti noita speksejä, mutta käydään ne sitten kohta tarkemmin läpi, kun mä saan jonkun lunttilapun. Mä oon vähän huono näissä muistamisasioissa. Kuitenkin niin DR:n kojelauta näyttää tältä. Siinä on tommoset analogiset mittarit. Analogisissa mittareissa on analoginen viisari, joka pyörii analogisessa kehässä osoittaen nopeutta tai kierroslukua. Vaihenäyttöä tähän ei ole laitettu. Pikkusen saa olla tarkkana vaihteiden kanssa sillä lailla, että kun tuossa on tuo yksi valtava sylinteri hirnualla tuolla. Ja vesikelillä, jos lähestyt reuhakkaasti risteystä ja vaihdat pienemmälle ja vaihdatkin vaikka ykköselle sitten jossakin 70 vauhdissa ja nostat kytkimen, niin se kertoo sen, että se nyt on tehnyt sillä lailla. Se ei rullaa nätisti. Se on tosi kiva pyörä. Se on vähän semmonen erikoinen tuo moottori. Moottorin luonne on tietenkin suorastaan eriskummallinen. Tämähän on niinkö tämä EDT oli DR 750 ja tähän 800 niin mä nyt muistelen, että siinä 7 edellisessä DR:ssä niin tää lovi tässä oli semmonen, että se vähän ahisti pitkiä jalkoja, mutta tähän nyt mahtuu pitkät kiilaat. Itse olen 2,5 metriä pitkä, mahun hyvin ajamaan sitä. Valo ei ole hyvä. Jos pimiellä ajaa, niin pitäisi olla lisävalot. Siihen voi laittaa lisävalot. Huono on valo. Vilkut on. Nappulasta toimii vilkut. Tosiaan enimmäkseen tulee ajeltua sellainen niin kuin semmoista soraa tietä ja semmoista tietenkin kaikkia sitten niin päivittäisten ajoaskareiden ulkopuolella niin lähinnä käy kikkailemaan ja kakkailemaan tuolla sorateillä ja sitten tuollaisella isommalla polulla. Oikein pikkupolulla ei ole paras mahdollinen. Valtaisa norsu painaa tuhansia kiloja ja ykkönen on hyvin pitkä. Se kulkee ykkösellä tyhjäkäynnillä semmoista melkein hölkkävauhtia. Se on aika hankala, jos eksyy jonnekin. Kun jos joskus saattaa käydä, että eksähteilee aina jonnekin.
Vaihteita on 5. Välityksiä ei oikein kannata ruveta vaihtaa. Tulee niin vähän ajettua sitä semmoista pikku lirputtelupolkua. Sitten sen vitosella niin kostautus taas, että silloin olisi tosi tympiä ajaa sitten maantiellä ja kuitenkin tulee enemmän ajettua maantiellä onneksi. Mulla oli tässä semmonen yksi syy miksi tää painaa, tai on siihen nyt montakin syytä, mutta yksi niistä on tämmönen tää pakoputki, tää vakioputkihässäkkä, niin mulla oli tässä semmonen pönttö, joka kuulosti kamalalta, kun mä voi oikein semmoista pitää. Mä oon vuorotöissä ja ihmisten talojen ohi tällä, niin se on aivan julmettu se ääni. Se paino 200 grammaa se putki, nää painaa ainakin 20 kiloa. Nyt tää heiluu aivan Miksi tää heiluu näin paljon? No nyt heiluu, se on semmonen, että se nyt heiluu. Sitten joskus ammoisina aikoina käytin täältä tähän mittarihässäkkää pois. Se oli jotenkin, mä en muista ihan tarkkaan, se oli jotenkin tuon valon kanssa, ajovalon kanssa yhdistetty semmonen möntti. Se oli ainakin, se painoi varmaan 100 kiloa. 100 kiloa. Joo. Iso ja painava. Tosi, siitä huolimatta se on tosi hauska. Sillä on tosi kiva ajaa. Se on yksi pyttyinen, se on tommonen kapianmallinen. Sitten kun on vauhtia, niin se tuntuu sillai jopa ihan niinku ketterältäkin jossakin tilanteessa. Se on hyvä siitä, että tähän pystyy laittamaan sitten kuormaa aivan hupsujamääriä, eli tästä ei mene runko poikki, jos sinne laittaa jotakin kyytiä. Semmoisenkin kuuluu, että jostakin on mennyt runko poikki, kun laittaa jotakin kyytiä. Tästä ei mene runko poikki. Enkä sitten, jos sinne nyt aivan hulluna laittaa tavaraa ja on tämmönen monta sattaa painava kuski ja Datsun patrolli tarakalla, niin onhan se tuo jousitus alla jäässä. Alusta on ihan ok, se nyt ei ole mikään semmonen kotari. Laitan kaukana semmosesta kotarista tuo alusta. Kyllä sillä jotakin jännää tuossa on tuossa DR:ssä. Vaikka se on niinkö paperilla aika murheellinen esitys. Se on oikeesti se on aika kiva pyörä. Lähdetään kattoo niitä speksejä sitten ja jotakin historiaa, jos mä löydän internetistä ja sitten pannaan ajovideo. Sitten se pikkupajan kaveri siellä on, niin voisi tehdä sitten sitä kolmipuokki DR:stä niin paremman videon, kun mä oon vähän huono näistä. Teepä semmonen kolmipuokki DR:stä parempi vilimi. Katsotaan sitä sitten. Tässä samalla kun katselette, kun Aston Rahien rymistelee Dakarissa menemään Suzukilla, niin mä luen Kurapyörävikistä vähän juttua tohtoreista, niin tulee tällekin videolle vähän faktaakin. Suzuki DR750S-mallia valmistettiin 88-89. DR800-mallia valmistettiin 90-99. Suzuki DR750-800 soveltuu hyvin matka-endurokäyttöön. Omimmillaan pyörä on soratiekäytössä, mutta sillä selviytyy kyllä hankalimmissakin paikoissa. Pidemmätkin taipaleet sujuvat ja näillä on tehty myös maailman ympärimatkoja. Pitkillä matkoilla on hyötyä isosta tankista. Moottoritien nopeuksissa koneesta alkaa kuitenkin puhti loppumaan. Kone on leppoinen ajettava. Yksisylinterisenä pyörä on myös suhteellisen kapearunkoinen. Istuinkorkeus on 88-89 malleissa 90 senttiä, jota jotkut pitävät liian korkeana. Pyörän painopiste on täydellä tankilla korkealla. 80-luvun lopussa ja Ysärin alussa DRZ800 käytetään myös merkintöjä DRZ800 ja DR800Z. Malleilla kilpailtiin muun muassa Paris-Dakarissa. Joo, siitä pikkusen teknisiä juttuja. Tosiaan niin kuin tuossa Kuraa-wikissä
mainittiinkin tuo, että pyörä on aika korkea. Se tietenkin, jos on ihan aloittelija, niin ensimmäiseksi pyöräksi, niin varsinkin sillä, että jos haluaa, että jalat yltää maahan, niin kuskilla saa olla mittaa sillä reilusti, mutta että ei se kokeneemmalla se ei haittaa mitään. Tuo kaveri, miltä mä ostin tuon pyörän silloin, niin muistaakseni sillä ei yltänyt jalat, ainakaan kummatkin, niin yhtä aikaa maahan. Se kiepsahti tuosta jalkatapin kautta kätevästi kyytiin, niin kuin pantteri. Tuo DR on semmonen niinkö, se on moottoripyörien Toyota Hiluxi. Se on semmonen simppeli, hyvin erittäin luotettava. Niille ei juuri tarvitse tehdä mitään. Mulla on tuossa omassa pyörässä on mittarissa muistaakseni, olisiko siinä 69 000 kilometriä. Mä oon melko varma siitä, että se on joko ensimmäisellä, toisella tai kolmannella kierroksella. Niin, ei kyllä, ne on kyllä hyvin luotettavia vehkeitä. Renkaita kuluu aika paljon tuosta painosta johtuen. Tuossa Wikipediassa otetussa teknisessä tiedoissakin niin kuivapainoksi, tai Suzuki ilmoittaa kuivapainoksi 179 kiloa, ja se on kyllä, niin kuin tuossa mainitaankin, niin hyvin optimistinen ilmoitus. Se on varmasti yli 200 ja pitkästi. Renkaita menee jonkun verran. Eturengas on itselläkin nyt vähän aika lailla siliä, niin kuin tuossa alussa, videon alussa semmoinen pikkuinen tilanne olikin, kun siinä kun se vähän niin kuin ei oikein ottanut kontaktia tiehen. Mutta itse on kyllä hyvin tyytyväinen DR. Se on semmoinen lapsuuden haavepyörä ja pitihän se laittaa. En ole kyllä pettynyt ollenkaan. Se on tosi mukava. Kaikissa olosuhteissa. Paitsi talvella. Mä yhdesti yritin ajaa, kun muutettiin, niin semmoisella nuoskalumeella tuolla, ja se oli kyllä hirvein kokemus, mitä moottoripyörillä on ikään ollut. Se tuo ison yksipyttyisen veto, niin se on hyvin semmoista sykliä, semmoista pulssia tulee takarenkaaseen, eli se niinkö pikkusen pyörähtää, niin se menee heti siitä lumikorrasta läpi. No, ehkä semmoisella oikein kovalla pakkaskelillä, hyvillä nastarenkalla se voisi onnistuakin, mutta niin ei ainakaan nuoskassa onnistunut ollenkaan. No, nyt varmaan aletaan olla sitten jo vihoviimein tässä videon niin kuin loppupäässä, että saattaa kahtella jotakin muutakin videota. Mutta jos nyt kävi niin, että tykkäsitte filmistä, niin tilatkaapa kanava. Nyt on semmoinen spesiaalidiili tässä, että kun tilaa kanavan, niin ei maksa mitään. Ollaanpa kuulusalla. Ja nyt tässä rupeaa pikkuhiljaa näitä videoita tulee kiihtyvällä tahilla, kun mä oon saanut tämän tietokonehomman nyt vähän niin kuin puikkareihin. Näkemisiin ja kuulemisiin, rakkaat radion katselijat.